No niin, tässä näytän mihin minä törmäs ihan sattumalta. Jos olisin tiennyt, että tässä on vastaava, niin en olisi lähtenyt koko pellolle tarpoa. Ihan paluumatkan lopussa, niin tällöisin sattumalta tämän kiviairan tästä. En tiedä koska rakennettu, kun se on tässä näin. Sitä on niinku tästä kattu kiviä ja tohon vaan pinottu. No, jos arvioisin pituutta, niin se ehkä tällä tuolla olisi selvitettävissä, mutta nyt en osais sanoa, kun tuolta tulin konttasin tuossa tuolta alta reippuselässä. Hitto. Ei tän nyt pitää mikään sissiharjoitus olla, mutta vähän sellaisen makua tässä oli ilmassa. Jopa joo. Siinä oli oikea jalka. Tonne päin se on arvioisi ainakin 15 metriä pitkä. Siis kiviaita. Ja sitten se niin kuin jatkuu tänne. Avaro. Tässä se sitten alkaa niinku väitellä loppua. Vähän niinku romahtaisi tuossa kasaan tai semmoista, mutta tässä on se kaikkein ironisinta koko asiassa, että oma fillari on tuolla ja se tää kirottu kiviaita, niin se on tässä. Just. No joo. Ainakin minä suoritin hyvin reissu. Eiköhän lähetä täältä nostelee. Hiki tuli, mutta onneksi on vettä. Pieni ryyppy ei olisikaan pahitteeksi. Siinä on oma fillari. Uhhuh. Voi pojat, et tuli reissu. Se on tästä, kun mä näytän fillarin kohdalta. Se on tossa, missä on tosta tiheempää ja missä on toi aukee mäntykangas alkaa, se on metsikön tyyppi nimike, jos ei sitä jotkut nyypät tiiä, niin tosis opetetaan kyllä koulussa biologian tunnilla, mutta asiaan kiviaita, niin se on tarkalleen ottaen tossa, missä toi tiheä kulkunen metsä ja sitten toi mäntykangas, niin liittyy toisiinsa, että siinä on se kiviaita. Mä lähdin tänne. Tänne, mutta mitäs se kiviaita, niin ei se pahemmin tosta näe, kun noi pusikot peittää. Eikä se nyt tästäkään kiikaroimalla sen ehkä sais. En nyt tiedä. Enkä jaksa sitä alkaa miettiä.
Mutta kilometrin lenkki ja hyvä suoritus minusta.